Eikö varmaan 4 vuotta tule? No 4 vuotta sitten, niin. Aloitettiin 42 lehmää, parsinavetta. Ja ajateltiin silloin, että jotenkin voitaisiin ruveta eteenpäin viemään tätä meidän tilaa. Ja sitten oli, että enemmän keskityttäisiin tähän lehmäpuoleen. Ja samaan aikaan niin vaimon veli oli rakentamassa ja siinä sitten, että nyt olisi hyvä aika ruveta meillekin rakentamaan uutta navettaa. Taitettiin sitä 90 lehmästä lähteä liikenteessä, että meillä oli 2 robottia vajaalla käytöllä ja sitten alettiin uuden suunnittelua startata, että saataisiin hyvät tilat ja vähän laajennettua. Että, niin 2016 vai 2015 sitten Jonin kanssa oltiin ensimmäisen kerran taas yhteydessä, että tehtäisikö välillä lehmän puolelle jotakin. Taas niin kuin minun veljellä ja sen vaimolla on pitkä kokemus jo robottinavetasta ja sen toimivuudesta ja muusta. Niin. Ja meillä oli parsinavetta kokemus pohjalla, niin olihan se meille aha. Meille oli tosi iso juttu, että tavallaan saatiin sitä niiden ammattitaitoa tähän meidänkin juttuun. Ja teihin varmaan otettiin aika äkkiä yhteyttä ja 4D-barniin. Ja. Siitähän se lähti. Siitä se lähti. Nyt ollaan käyty Amerikassa ja katsottu, miten ne hoitaa preskaa-ryhmää niin sanotusti, niin sieltä on otettu sitten näitä eläinten merkitsemistä, että silloin kun asiat on hyvin, se ensimmäinen 7 päivänä tulee vihreitä viivoja ja sitten jos on huonosti joku päivä, niin sitten tulee punainen viiva, niin sitten seuraava hoitaja tietää, että no, se on kyllä, siinä on tosi hyvä, niin kun, tavallaan kun ne kaikki on tuossa samassa alueella, niin siinä saat just seurattua koko ajan sitä, että pötsin täyteisyyttä ja märehtimistä ja tavallaan saat heti reagoitua siihen, että jos vähän näyttää, että jollain vähän märehtiminen niin kuin tai joku, niin saat heti sitten tuossa hoidettua. Ja tarkkailu alla saavat olla sitten se ensimmäisen 3 viikkoa. Ensimmäinen lähtökohta on, että lehmät on saatava niin kuin liikkumaan yhden henkilön voimin niin kuin paikasta A paikkaan B, että niin kuin joka kohdassa on otettu se huomioon tässä suunnittelussa ja se on niin kuin se tärkeä juttu, että yksi ihminen pystyy tekemään tällä paljon tai kaiken työn niin kuin että, ja liikuttamaan lehmiä, että se oikea porttien sijoittelu, niin sillä on ratkaiseva merkitys siihen työtehokkuuteen ja siihen, että lehmät liikkuu sinne minne halutaan. Se on kyllä ihan loistavasti toiminut. Siis se on kyllä, sitä vähän jännitettiin silloin, kun se Jouni ensimmäiset kuvat tai laittoi meille ensimmäiset kuvat, niin se oli silleen, että apua, että mitenhän tää. Ja vähän se jännitti niin kuin ihan siihen alkuun asti, mutta siis se on toiminut ihan älyttömän hyvin. Lukittava etuaita. Se oli semmoinen, mikä haluttiin kaikille. Se oli kaikille. Ihan top 5:ssä niin sanotusti, että mitä halutaan navettaa, niin on lukko aetaan koko alueelle. Se on kyllä ihan loistavaa ollut kanssa, että siinä tehdään siemennykset ja kuukausitarkastukset, kun eläinlääkäri tulee ja häntien häntäkarvojen ajuu ja sanoisin, ihan kaikkein mahdollista. Tärkeimmät työkalut, lukkoparsia. Sorkanleikkuhäkki, niin navetissa. Kyllä. Laitteet on toiminut hyvin. Tämä toiminnallisuus toimii. Niin sitten antaa vaan niin kuin asian rullata. Että ne tekee ne päivärutiinit ja näin. Että työkaluna ei ole niin kuin jakoa, vaan että se on mutterimurha. Siis tuo hoitopilttu on ekanakin ensiarvoisen tärkeää, että saadaan kippeä, sorkkaset ontuvat saman tien hoidettua. Siinä se pääasiallinen käyttö on. Ja sitten umpeen mentäessä normaalia sorkahoitoa ja 180 päivää yksissä olleille myös sorkahoito. Se on se, että kun umpilehmä on, niin se lähtee tavallaan lomalle. Niin se pitäisi, se umpilehmän olot pitäisi olla niin kuin, kaikista parhaimmat. No se on vähän niin kuin, kun itsekin lähdet lomalle, niin sä haluat lähteä löhyilemään sinne. Sehän on oikein hyvä, että sitä niin kuin mitataan. Että se, hetihän se tuo niin kuin ajatuksia sitten, että aha, saatiin tämmöiset lukemat, että niin, missä kannattaisi tehdä parannuksia ja minkä moisia.
No olihan se ihan mielenkiintoinen operaatio. Ja hyvä saada semmoinen ulkopuolinen silmä silloin tällöin kahtomaan sitä omaa työskentelyä, että onko siellä semmoisia virheitä, mitä ei itse hoksaa, että mitä tekee, että niistä pääsee eroon. On paljon töitä, mutta yritetään, että perheelle jää oma aika ja sitten on myös töitä, työt yritetään tehdä tälleen normityöaikana. Mut kyllähän se tuo semmoista vapaa-aikaa ja joustavuutta ja fyysisyys on sitten vähentynyt huomattavasti, niin. Että se on ollut iso juttu, että se on keventynyt se työ. Kyllä. Me ollaan tykätty 4T-parin tästä toimintatavasta, niin kuin, että ei lähdetä heti välttämättä piirtämään sitä navettaa, heti niitä pohjakuvia, vaan ekaksi mietitään sitä, että mitä sitä navetalta halutaan ja mitenkä halutaan niin kuin, toimia siellä. Mitkä tulee olemaan ne toimintatavat ja miten se niinku linkitetään siihen jo mahdollisesti olemassa olevaan niinku infraan. Ja meilläkin ylimmän vasikkalat ja vanha navetta ja tuona vanha pihatto. Että mitenkä mä saadaan toimimaan keskenään sitten tämä uusikin navetta. Kaikki asiat on mietitty jo siinä suunnitteluvaiheessa ja toteutettu. Niin se, on niinku, se oli niinku se. Että sitä navettaa ei heti ruveta rakentamaan uudestaan. Ja tähän teillä niin kuin löytyy avaimet sitten. Kyllä suositellaan. Kyllä, ja varsin niitä tämmöisiä niin kuin meille, että meillä ei ole kokemusta pihattoelämästä, niin semmoisille. Kyllä. Ja varmasti niillekin, kenellä on sitä kokemusta, koska on tullut kuitenkin itselle niin toimiva navetta, niin kyllä. Voin kyllä suositella kelle vaan. Otetteko kahvia tippumaan? Otetteko?